Kamala. Miten tänne on ehtinyt näin paljon sataa lunta? Parin päivän päästä. Nyt meidän uudet asukkaat täällä laitumella ovat oikein kotiutuneita. Tännehän on tulossa pikkuhiljaa jo kevätkin. Vai mitä heponen? Mennään kolaan nyt näin aamulla. Wow, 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 oi, oi, oi. Wow, on kylmää vettä, ai. Apua, auttakaa. Ei mitään, kuka tuli herättämään mut? Mitä haluat, hevonen? Onko tapahtunut jotain? Haluatko, että tulen kyytiisi? Jihaa! Kanatalo! Mutta hevonen, mikä hätänä? Merelläkö? Voi ei. Apua! Auttakaa! Aha, vene. Elikkä lähdetään siis vene. Kanatalon asukas! Hyppää kyytiin. Kuka sinut haki tänne hakemaan minua? Se oli kuule hevosesi, joka nyökytteli minulle. Päivän päästä. Miten täällä on satanut näin paljon lunta päivässä? Ei juku. Missä mun elukatkin on? Mikäs toho ilmestyi? Elukka jää torni. Ei. Ai, oliks se muna? Kuka muni muna mun päällä? Noniin. Kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla.